No niin. No, minä olen Kittilä Tapio. Asunut tässä jokivarressa 70 vuotta. 50 tullut vaan kyllä tohin sanoa ja muista. Mitä tässä on tapahtunut. Ja niin nyt vaan täällä kaivetaan ja pölliin, mutta tässä on 90 senttiä vettä tällä kohtaa. Ja tästäkin on kaivettu, niin tästä alkas matalikko, mistä olisi tänne kaivaa, niin se lopetettiin kaivuu tähän. Eli se matalikko olisi niinku tässä kohtaa. Tästä rupesi olla se matalikko, niin se lopetettiin kaivuu tähän. Ja tuolla on tuo joki tulee tuolta tähän. Ja tässä on tulva-aluetta. Ja siinä on sitten 90 senttiä tällä hetkellä vettä. Niin, ja tästä alkas matalikko, niin tämä lopetettiin kaivuu tähän. Ja katsoppa, tässä nyt on keppi, mikä näyttää, niin se on 90 senttiä vettä. Ja nuo. Niin, tästä olisi pitänyt kaivaa, niin sitä ei kaivata. Tuolta syvänteestä roukittiin, joka on 2-metriset veet, niin ja muuta kuin pöllyytettiin vaan sitä. Ja tässä on tulo. Tuo nokka olisi pitänyt poistaa tuosta näillä kaivuuksilla, niin se jätettiin siihen. Mutta kun supistettiin tätä veenmenoaluetta vain koko ajan. Tuossa taitaa olla jäätä, mutta on siinä nähtävästi maata. Joo, kyllä suuri osa siitä katoaa, mutta on siihen jätetty kiveäkin kyllä. No tonne on nostettu tuohon silmämääräisesti tuohon penkalla joen törmälle on nostettu maata. Miten sä arvioisit, että mitä sille tulee tulva tekemään tai sadevedet? Se tulee tekemään sen, kun tämä menee tukkoon, niin se puhaltaa kaikki nuo murat tuohon jokkiin. Se on aivan varmaa asia. Eikä ole ensi kertaa, että se niin tekee. Joo, se on niin ihme homma, että eikä se ruoppajamiesten vika ole, että se tällä lailla tehtiin, kun se on tarkoitettu ja sopimukset urakoitsijien kanssa sovittu, niin eihän niitä yhtäkkiä voi muuttaa. Aivan. Senkin ymmärtää kyllä. Mutta niin minkä takia se tällä lailla on taakattu tähän loppuun? No jos tähän pistetään kunnan rahaa ja yhteiskunnan rahaa ja EU-rahaa, niin tuolla takanahan on peltomaata. Tuolla Pöheikön takana, niin miten se nyt sitten on tulvasuojelua? Osaatko sanoa, mikä vaikutus tällä on? Se on niin kuin suoraan sanottu, niin se on jossakin Helsingin tai Oulun tiskin takana päätetty tämmöiset hommat, eikä käy paikallisia olosuhteita katsomassa ollenkaan muuta kuin tehdään jossakin ne jutut. Eihän tällä ole mitään niin järjellistä hommaa tuolla, että pengerettään tuolta, mistä ennen on veet mennyt kaikki, niin pannaan tukkoja tähän tämmönen kurkku. Ja Yläsuvantoon eteläisellä ruoppauksella livitetty monenkertaiseksi, niin tämä jätetään tukkoon tästä. Aivan. No onko tästä sinun mielestäsi mahdollisesti vaaraa tälle asutusalueelle, joka on täällä joen toisella puolella, eli tuollahan on asuntoja ja uusi asuma-alue. Sinnehän ne kuitenkin jäät pakkaa, koska tämä on pengeretty tahallaan tukkoon, mistä ennen on veet kulunut. Aivan. Ja siinä on mitään muuta mahdollisuutta, kun se puskee tuonne asutusalueelle. Aivan. Veet ja jäät. No olisiko tossa sitten järkevämpää ajatella, että tuohon rakennettaisiin joku penger tuon asuma-alueen suojaksi sen sijaan, että peltomaata? Eikö tämä vai levitettäisiin tämä koskenniska tästä, niin silloin se toimisi. Tuokin jos ruvetaan pengertään niin siinähän menee näkymät kaikki pilalle tuolta asutusalueelta. Aivan, joo.
Että se olisi kaikista järkevin ollut, kun olisi tuosta levitetty tämä kosken. Aivan. Joo, me pistetään tämä YouTubeen ja jäämme ihmettelemään tätä elämänmenoa täällä pikkukunnassamme. On se todella ihmeellistä, että irtotavaraa on jätetty tähän tulva-alueelle näin paljon. On, ja tosiaan tuo olisi pitänyt tuo kärki ottaa tuosta pois, niin se olisi asia korjaantunut, mutta se vähän piti tehdä nyt täällä. Aivan. En tiedä mitä tässä on järkeä. Olette vielä kalastuksen valvoja vai No, toistaiseksi? Niin. Eli olette täällä kalastaneet ja ottaneet rappua tästä joesta. No, sehän oli elinkeino silloin Kossinaa niin 50-luvulla ja 50-luvun, 60-luvun vaihteessa, niin tämähän oli siikaa täynnä jokia, rapuja ja kaikkia. Joo. Nyt sitä ollaan tasaamassa. Joo. Tuleeko tästä mitään enää? Tulee siikaa syksyllä. Syksyllä siikka. Joo. Syksyllä siikaa ja talvella matikkaa. Joo. Ja keväällä heti kun veet auki on, niin haukia tulee niin paljon kovasti. Mitä voisi tehdä, että ravut palaisi? Se on mahdollista. Ai. Ei, se on, kato kun se niin nuo suo-ojitukset on tehty, niin ne puottaa niin hapanta vettä, että ne kuolee ehdottomasti. Tällä rapu voisi olla, joka sietää sitä hapanta. Selvä. Kiitoksia Tapio Kittilä. Kiitos. Kiitos.